Finnish language review. Yksi. Bir. Kaksi. İki. Kolme. Üç. Neljä. Dört. Viisi. Beş. Kuusi. Altı. Seitsemän. Jide. Kahdeksan. Sigiz. Yhdeksän. Tuğuz. Kymmenen. On. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Аллаһы бит дөньяны шул кадәр ярата ки, улына иман итүче беркем халак булмасын өчен, ә мәңгелек тормыш алсын өчен үзенең бердәнбер улын бирде. Аллаһы бит дөньяны шул кадәр ярата ки, улына иман итүче беркем халак булмасын өчен, ә мәңгелек тормыш алсын өчен үзенең бердәнбер улын бирде.